No niin, tässä ollaan nyt Anna-Julien kanssa Hongkongin Marriott Hotellissa. Ja tänään on perjantai ja viiden tähden iso luokka on kohta edessä Lorenzon kanssa. Ja mitäs sä Anna-Julia, niin mikä neuvo sä antaisit ihmiselle, joka haluaisi päästä niin pitkälle kuin hän voi päästä, niin mikä tämä neuvo olisi? No kyllä se kaikki totta kai lähtee siitä ihan omasta itsestä ja että päättää mikä on se oma päämäärä ja pikkuhiljaa pyrkii siihen, että mikään ei tapahdu yhdessä päivässä eikä yhdessä vuodessakaan, että kun pitää mielessä sen oman päämäärän ja mitä oikeasti haluaa, niin silloin se voi olla myös mahdollista ja osaa tiedostaa ne omat heikkoudet ja omat vahvuudet, niin sitä kautta pystyy kehittymään. Selvä homma.